Mulla on mokkamasteriikka. Vitut on. On. En Kyllä on. Aprilli. No, vittu. Kyllä on oikeesti. Joo. Ajua siihen. Äitis tarjosi mokkamonsterkahvia eli kun kävin teillä. Kävikö sä eilen meille? Kävin sun äidin luona. Vittu. Mut siis, mä olin eilen meillä. Et ollu. Aprillia! Oh! Taava asia. Vanha vitsi. Joo. Madner! Not a single fuck was given that day. Ei! Ei se vittu Neesu. Paska. Vitun paska. What killed the dinosaurs? The Ice Age! Eikö vittu Arkanea, vittu. Miksi mulla ei mennyt haste päälle? Mitä vittu? Ei, oikeesti! Et ollu minun! Ei. Ja oikein sul! Ei. Mennään täältä. Joo. Taste my laser beam! Ai. Good, super good! Varo. Jaha. Sinne kun lähet. Oh, sorry! Oh, sorry! Saatana! Leave me alone! Leave me alone! Hei, hiilaa. Hei, se on märkä. Aha. Tää on paras hahmo, kun tää osaa teleportata. Ainut vaan, että tää kuolee heti ensimmäisenä tässä hommassa. Niin. Ai. Oi saatana! Mitä? Ah! Hei revive. Sä heitit mua kivelle. Enkä heittänyt. Heitin. Mutta varmasti heittänyt. Paskiainen torjuu sen kiven. Tää kyllä tappaa kotona ja puutarhassa kyllä tämä. Jäätä ja yksi kivi niin on aika hyvä. Ainakin nuihin metallipölyt. Okei. Oh! Mikä sinä on? Ota siltä peltipurkilta se kansi pois. Oppa, se lama oli, näin. Ei. Oh. Vittu, miten se meni? Näin! Ah. Oho, sorry. Näinhän se oli. Ei. Vittu! Tänä hommaa toimii. Hei, miksi te nyt on? Ei vittu voi kuolla! Dödä nyt, saatana! Kuolihan se saatana. Perkele. Jotenkin paskinta pelaamista ikinä. Ei! Hehe. You're never gonna catch me. Ei sinne. Me nyt niinku akrotaan koko saakeli kämppi tässä hommassa. Kyllä tämä toimii kuule. Täältä vaan vittu juostaan, kato näin. Joo, mennään siitä ylös. Hei, siis Ei täältä pääse. tämähän toimii aina, että pistetään kaikki tulee. Burn everything! Burn! Edes vaan vittu juosta tämä läpi. Sitten olisi checkpoint. Niin! Mitä vittua?! Vitu homo! Paska! Kato kun lähti nätisti. Niin lähti. Tässäkin olisi ollut. Joo, väännässäkin. Oho! Jaha, mitähän nyt tapahtuu? Just! Mä oon ihan vitun hyvä juttu. Toista sen läpi käveleviä örkkejä. Mukavasti muodostelmaa.
Sä oot muuten yksinään siellä. Just. Success. Vittu. Veksi ounaa nyt sen. Kyllä. Kirjoita Arsea mun niitä. Ei! Tuostako ei vittu pääse! Vitun paskat! Ei! No nyt me ollaan täällä. Voi vittu! Ne tulee perässä sieltä. Helppohan tää on. Nyt Vlad ilmestyy tasosta. Eikö tämä vitun kuningas Theodas vaan mikä vittu tää oli? The King! No Infero! Aivan. Mikä vittu sulla on? Sanoiko se pallik? Kyllä. Oh! Khan. Joo, tota mä en muistanutkaan. Toi on tästä Star Trekista. En muista mistä niistä, mutta jossain joku sarja ja... So easy! Vittu tässä on nopea. Miksi sen pitää hyppiä mun päälle? Tiedätkö mitä? Saatana! Ei, miksi mä tein noin? Hei, mä tarvin... Sä pääst pois! Ei! Break free! Älä juokse nuihin. Hyvä. Ei ja ohi! Hui! Hah! Juoksi omiin pommiin. Paska. Vittu, että voi olla nopee! You're not supposed to be that fast! Hyppää nyt vittu. Oh yeah. Ei! Huijes. Ois hajonnut, kun sä olisit kuullut. Onneksi sillä ei jotain vahinkoa cutscenein aikana. Vittu kun ois ottanut. Joo. Tämä jätkä täällä vaan niinku rapsuttelee palleja. Kyllä. Hikoilee. Vitu vampyyrit. Knulla! Knulla! Surre Vlad, knulla. Hyvin poimittu. Vamba inspekrarmi. Tider viktig. Nygy! Mulla on pakokaasut tuossa laitoksessa. Sulla on joku hybridisaakeli. Mikä? Tuo sun velho. Mulla on pakokaasu. Tämmönen savujälki jää aina kun juoksen. Niin. Täällä on jotain. Hehehehe. Se on muuten kirja. Did you see that? Did you see that? Blizzard. Mennään tälle. Tää on hyvä. What? Jaha, ei! Hetkinen! Mä kuolin. I died. Why the fuck did you die? I died! Vitun näkymätön perse. Tule pois sieltä. Mitä? Ai, tähän tää jää meidän taistelussa oikein. Ei! Saatana! Ei! Vittu! Ei! Kuka vittu pudottaa vittu kiven päähän heti kun respaa? Oikeesti. This works. No niin, se kippas. Yes. Ei siinä mennytkään, kuinka vitun muuta tommoista meikäläisen kiekkoa tässä maassa. Se oli se boss fight. Niin, se oli bossi.
Se oli siinä. Ja, se oli helppo. Voi vittu. Heti kun joku tämmönen luonnonkappale leijuu ja sinne menee portalta, niin heti on kaikki sillä damn! That's cool. Mennään luolaan. Tai ainakin minä olen, ja sitten kaikki muut sanoo, että mitä vittua veksi. Mitä vittua?! Kuolin. Miten se revive? Tietenkin tänne. Siis nää kyllä kuolee tähän aseeseenkin, että on kyllä helppo. Kuoleeks nääkin? Kai ne nyt kuolee. Jos hoidetaan tuo isompi vähän niin myöhemmin. Joo. Ja, no näköjään me hoidetaan se nyt. Oh, hei! Ottakaa mut kyytiin! Ei! Vittu! Ei ottanut mua kyytiin, perkele! Revive! Revive! Joo, revive! Revive! Ei mä voi liikuttaa sua! Mä kuolin. Ei! Oh! Ah! Miksi? Mihin mä kuolin? Sä heitit kiveellä mun mielestä. Tai heitinköhän mä sua kiveellä? Ei vittu näinkö? No joo, ei maha mitään. Mitäs Rus? Joo. Ei kiinnosta, me pois. No mitä vittua? Ai. En kuole nyt tänne. Hei, mun pitää päästä siihen! I miss my flight! Haha, fuck you. Checkpoint! Se spawn pointti, siitä halutaan. Kyllä. Onwards! Ei meihän toppelemaan. No, Jaha. voiks me edes tämä tappaa? Ei. Me kierretään. Meidän pitää muuten tappaa se missä. Ai niin, mutta pitääkin. Ei Muuten tarvi! Jaha, fuck. Ei sano mennä sanomaan. Hei. Nyt What muuten. the fuck? Hei. Mitä vittua tapahtuu? Hei. Hiili. Revive. Yes! Vittu tää vetää tiukille. And what the fuck are you, girl? Why can't you be more beautiful? Vittu! Perkele! No, ei haittaa. Onneksi on revivit. Come on! Okei. Jaa, jätkä ajattelin niinkö juosta ohi sitä. Aha, it's you! No Roma hera vi bondi grimmi. Levodo kirke rabano stabli. Tider klant. Furka skuggfisk kanabi. Ge blodjo alla sprattla hit. Konfronten Grimnir och slott galenskapen. Gallenskapin on vissiin Madness. Egena. Guu! Guu! Sen jätkä lähtee vaan kävelemään. Visi. Daren gienter. Like a badass. Like a boss. Orders kan dörja. Ge pardo. Miten
Mä en muista tästä tappelusta mitään. En mä tiedä. Älä kuole. Always look on the bright Missä mä olen? side of life. Ai jaa, vittu. Always look on the Mä kuolin itekin light siinä. side of life. Vittu! If life Helppoa seems jos sulla going vielä wrong, vetää there's vittu something Kloakin you can päälle. And Revive. laugh and smile and dance and sing. No. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and No mitä vittua tämä on? And always look Niistä. on the bright side of life. Mitä? Come on. Always look on the right Panikki! Ei! Vittu! for life is Vittu kun menee paniikkiin tuossa perkelee! You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience No mitä a win. vittua tuossa Enjoy tapahtuu? it, it's your last chance anyhow. Ei onnistunut. No voi vittu! Always look on the bright Ja break free! Okei. Mitä vittis? Nyt mä voin revaavella. Ja, ja miksi minä... Mitä vittua? Life's a piece of shit. Mä kuolin. When Se on you look närkä. at it. Laita vesi suoja. Life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep 'em laughing as you go. Just remember Siis kun ei niinku saa selvää mitä vittua tuossa tapahtuu. and always look on No mitä ei? Ai. Ei. Mä olin taas vees. No. always look on the right Kyllä se menee. Ei ole. Cheer up. Mitä väliä? Always look on the bright side of life. Ei! Tipun taas! Mitä vittua? Always look on the Ei vittu tosi! that much see, you know. Vittu! Voiko mullakin ois vittu kloukki? Ja just tähän kivien toiselle puolelle. Just! You going back to that? Mitä vittua tuossakin tapahtui? Enää yhtään hauskaa tää paskaa. Cheer up. Ja taas mennään. Just. There you are. See? The end of the film. Tari tulta. This record's available. Hei, miksei toimi? Miksei toimi? Miksei toimi? Who do you think pays for all Kuolin. this rubbish? Make the money back. Ei! Mitä vittua? Ei! Burn it Vittu mun perse pas! Laita se vesisuoja. Se on paras. Kato. Jumalauta, sehän onnistui. Tämä voi olla kyllä aika perse. Okei, sähköä ei se ei tee lämää siihen. No tiputettavaa. Easy. Yeah! Se oli siinä. Mahtavaa. Tuliko nyt vielä loppari? What? Okei. Mä kuolin. Mitä jos hiili tai revive? Joo. Pistäpä Vittu. sähkö sulle päälle. Hei! Mä tipuin! Mä Ei! kerennyt revaivan. Okei, noi tornadot pysähtyy johonkin kohtaan ja niitä ei pysty kilpi pysäyttämään. Kiviä vaan tuohon, niin voitetaan tää homma. Ping! Ei vittu! Mitä mä teen? Ammu... Sä ette mitään. Hei, tuo on hyvä. Can you hear I'm boosting? Oh!
Miksi se meni? Yes. Nyt se tippuu. Kilpi pois. Voi vittu. Mitä? Kivi. Yes. Tablo Jonol. Yimakas. Danidu. That magic. Portus. Portus! Mitä? Level complete. Mikä standi tuo oli nyt? Joo, toi on nyt ihan selvästi tämä Vanilla Ice standi. Kyllä. Blood's time travel magic save the helpless vessel. Oo. Ja kukaan ei tajua mistään mitään. Se meni vittu. Läpi. Ei perkele. Now blood will remain. Nyt voi keittää uudet kahvit. Nyt on kyllä uudet kahvit ansainnut eikä So that's what happened Otilaldra. in the part 1. Idoki framet i trila. Sanida vabako. Verkka Grimnir besattor av hasno. Vasta skuggfisk randar spin. Googfisk, joo, noin. Joo, ei me jaksa. Se vittu sama. Tää vittu. Okei. That was weird shit. Joo, mutta eikä tää jakso olevan tässä ja noin. Tämmöstä loppuperseilyä tässä. Joo. Kuollut mies teleporttasi. Ja näihin tunnelmiin